Se on Laabotti Moro. Se on Atria versus HK taistelu. Ja elikkä Eineksistä on nyt kyse ja sori jos kuulostaa ja näytä vähän erikoiselta, ollut vähän turhankin kipienä tässä jo muutaman päivän, mutta kyllä tästä ei siitä sen enempää. Niin joo, Einesten taistelu ja yritettiin ottaa nyt, meillä on 3 kappaletta molempiin, ja yritettiin ottaa sillä viisi, että saadaan hyvät taistelut aikaiseksi, eli meillä on yhdet pastat. Nämä on nyt siis nämä on lämmitetty. Nämä on sen takia näissä bokseissa vaan, että tämä on niinku helpompi teille esitellä. Niin ei viti hirveästi kallistella, kun täältä on jo kalvot otettu pois, mutta pekonipasta HK:lta vastaa Atrian kunnon arkikermainen pekonikinkkupasta. Sitten on jauhelia, kastike ja muusi. Vastaa lihapullat ja muusi. Ja sitten on vielä kanaviillokki, vastaa kermainen kanakastike ja riisi. Ja nämä oli kaikki nyt suurin piirtein sama hintaisia, eli meidän ei tarvi nyt sitä ottaa tässä hirveästi huomioon. Näissä on määrällisestikin näyttäisi olevan, kaikissa on 300 grammaa, kyllä vaan. No se tekee hyvän tasaväkisen tästä arvioinnista. Ensimmäinen täytyy sanoa, heti tulee iso miinus, joka saatana ikisessä boksissa, niin avaussysteemi, tämä kalvon poistaminen, niin yhtä helvettiä. Elikkä yhdestäkään se ei irronnut kokonaisena. Jokaisesta se repesi jostain kohtaa tai halkesi tai jotain, ja soosii saatana lentää joka paikkaa. Niin aukaisun mekanismit, niin 0/5. Ihan paskaa. Kehittäkää. Joo. Mutta se on sen sinänsä sivuseikka. Se oli hyvä, kun ne oli molemmissa, niin ikään kuin kumoaa toisensa. Lähdetään maistamaan ja en tiedä, eniten ei tule ostettua kyllä koskaan niin kuin Eineksiä. Ei sitten koskaan. Että on kyllä sikäli mielenkiintoista. Nyt tietysti arvostellaan niin kuin Eines maailmassa. Luultavasti nämä on hyvin helvetin mauttomia kaikki. Et sitten kun nämä oikeasti tuosta syyä pois, niin voi olla, että joutuu vähän tapaskoon ja suolaa lotraamaan näihin. Mutta, niin kuin sanottu, niin nyt edetään Eines maailmassa ja arvostellaan sen mukaan. Tämä on vähän tällaista prison foodia. Okei, katsotaan, avataan samaan aikaan. Ja katsotaan ulkonäköhommat ensin. Tuossa on toi soosi, on tuommoinen hyvin, hyvin vaalea. Ei mikään niinku super semmonen houkutteleva. Ja täytyy kyllä sanoa, että tämä väri tässä kotelossa mun mielestä on erittäin laitosmainen ja ällöttävä. Että jos ei tuosta ruoasta tule niin kuin vankilaruoka mieleen, niin ainakin tästä tulee tästä. Toki en minä tiedä, en ole koskaan vankilassa ollut, Suomen vankilassa ainakaan. Tai siis yleensä, mutta en mä tiedä minkälaista ruokaa siellä on, mutta että ainakin jenkkileffoissa tommosissa näyttää just tämmöiset. Ulkonäkö on vähän niin ja näin. Tässä on kiinteämpi selkeästi toi soosi. Ja siellä näkyy vähän jotain porkkananpalasta ja näyttää olevan jotain musta pippuriikin vähän ja muuta. Ulkonäöllisesti täytyy sanoa, että menee kyllä ehdottomasti Atrialle. No sitten maku. Oho. Otetaan tosta ihan riisiä aluksi. Onko vähän jäänyt niinku raaks? No, se on makuasia tietysti. Itse tykkään, että riisi saa olla semmoista kunnolla kypsää. Joo. On paljon parempi riisi tässä. Ei mikään täydellinen tässäkään, mutta on parempi. Maistetaan sitten ton soosin kanssa. Mm.
hyvin, hyvin sellainen koulukanaviilokkimainen. Mä kyllä tykkään sinänsä, että mulla on joku ihme fetissi siihen koulun kanaviilokkiin. Tää on tullut ennenkin selväksi. Pystyy syömään, sanotaan näin. Kyllä, kyllä tällas menee. No sitten täällä on ihan selkeästi vähän isompaa palaa. Vai oliko se vaan yksi tommonen pala tossa? Mut täällä on kyllä vähän enemmän. Onhan nää kyllä, tämähän on ihan kanaviilokki nimeltäänkin. Tää on kermainen kanakastike, että onhan nyt sikäli kiitosti vähän eri. Joo. Tää voittaa ihan pystyy. En kautta sanaa. Vähän on kuiva ja kova toi riisi kyllä molemmissa. Vaikka tota vähän kehasinkin, mutta tota jää helvetisti pyöriin tonne suuhun. Toi riisi ei oo kyllä hyvä. Toi soosi on tosi hyvä. Tää on ihan menettelevä. Elikkä kyllä kanataistelussa niin Atria vie voiton. Aika selkeästikin. Ja sanotaan näin eines maailmassa, niin jos tuolla olisi parempi toi riisi vielä, niin tää on ihan lähestulkoon varmaan 5/5. Tuolla riisillä niin tää on semmonen 3.5/5. Tää HK kanaviilokki, tos ei oikein mikään oikein, mutta jos tykkää koulun kanaviilokista, niin kyllä toi alas menee. Mutta tota, en ostas kyllä uudestaan kaupasta, että pakko sanoa semmonen 1.5, 1.75/5. Seuraava kategoria, jauheliha jollain muodossa, eli jauheliha, kastike ja muusi. Ja lihapullat ja muusi. No joo. Tietysti täytyy muistaa, että on eri ruoka kyseessä. Niin tässä on sikäli vähän vaikea tuota ulkonäköä niin kuin arvioida, mutta sanotaan nyt näin, että no, jauheliha, kastike, peruna, muusi, voiko se oikein muulta näyttää toisaalta. Että ei lähetä sitä liikaa arvostelemaan, mutta että kyllähän tämä nyt aika oksennuksen näyttää. Kun sitten taas täytyy sanoa, että tämähän näyttää suorastaan ihan kotitekoiselta. Sileä, nätti, hyvä toi soosi. Lihapullis on selkeästi vähän rusketusraitaa. Ja muusikin tuntuu tommoselta vähän pehmeältä tommoselta. Kun sitten taas tässä, niin se on ihan selkeästi tämmönen liimaklöntti vaan täällä. Eli kyllä on pakko ulkonäkö vetää taas tonne. Vaikka tää saa kyllä vähän helpotus, koska tää nyt on vaan jauhelia kastiketta. Mutta oho, no joo. Nää on siis lämmitetty. Niin eihän tää kyllä niinku hirveesti pistä haluja syömään, kun tää on tällään saatana liimaklöntti, että ei yhtään, ei kyllä niinku nappaa, mutta maistetaan. No joo, tää ei oo ollut ehkä ihan tarpeeksi kauan mikrossakaan, että silläkin voi olla pientä merkitystä, mutta tuskinpa se nyt vaikka mikrostos olisi, niin hirveästi toi koostumus muuttuu. On tää kuitenkin lämmintä. On kyllä mautonta kuin mikä. Tuo perunamuus ei maistu yhtään millekään. Eikä kyllä tosi vetinen toi soosikin. Ai. No sit on lihapullat. Katsotaan. No tässä on heti näkee, tää on ihan toisenlainen tää perunamuusi. Eihän tää nyt mikään kotimuusi ole, mutta on tää silti ihan koostumukseltaan erilainen. No. Anteeksi. On. Kaksi eri maailmaa. Pehmeetä, suussa sulavaa. On hyvä. Ja on vähän makuakin jopa. Sitten lihapullua, puhalilla. No joo. Valmis pyörykkä.
Samanlainen kuin paketista otat tuommoinen valmis liha pyörkään. Mutta se nyt oli odotettavissakin tietysti. Mutta ihan hyvän makunen toki tuo lihapulla ja tämä muusi ja soosi saa kyllä lisäpisteet tästä. Nyt näyttää pahalta HK puolesta, mutta ei tälle rumilukselle kyllä voi antaa. Tuo muusi on häpeällistä suorastaan. Niin ei voi antaa 1/5. Sen sijaan tämä lihapulla nyt on mitä on, valmis tuommoisia valmis lihapullia. Mutta ihan ok maku. Muusi, soosi, 5/5, niin annetaan kokonaisuudessaan tälle. Siis mä voisin tämän jopa ostaa, jos olisi oikein nälissä eikä mitään muuta keksisi, niin voisin jopa ostaa, niin annetaan jopa kyllä 5/5, koska ei tässä ole niinku, ei edes maailmassa niin tosiaan ole mitään vikaa. Vähän suolaa tuohon ehkä, vähän jotain, niin toi ihan syömäkelpoista. All right. Adria siis johtaa 2-0. Sitten HK, tai uutuus, pekonipasta, Amerikan pekonista tehty tuo soosi. Germaanen pekonikin kupasta. Okei. Tässä on ainakin soosi riittävästi. Minkä näköistä tää on? Tää on ehkä vähän sanoisinko jopa kuivakan oloinen ja näköinen, mutta maistetaan. Jaa. Nyt löykin vähän kinkkisemmän. Tuossa on joku maku tulee, mikä ei ole hyvä. Mutta sitten taas toisaalta kyllä tuossa tulee, tuo pekoni tulee pikkusen tuolta. Onpas vaikea. Mä en oikein tiedä, tykkääkö vai enkö tykkää. No, mietitään hetki ja maistetaan tätä toista. Tää on melkoinen sekasot, kun tästä ei ole mitään selvää. No tässä ei ainakaan, tää ei ole kuivaa. Ihan ok. Onko nyt käynyt niin, että siellä on osittain jotain pastanoita juttuja jäänyt vähän raaksi. Vähän jää tuonne leukaluihin kiinni, mutta sitten taas osittain on kuitenkin ihan kypsää, että joo, se voi olla, että se on tuo muoto, tuommoinen simpukauma, niin se voi olla, että siellä on joku keskusta jäänyt vähän raaksi. Mutta näitä onkin vähän vaikeampi arvostella. Molemmat on ihan syömäkelpoisia. Tää on vähän sellaista vauvan ruokaa kyllä jo. Maku on ihan ok. Tää on sitten taas ehkä, en mä tiedä, mutta joo, kyllä täälläkin tätä soosia nyt on. Tämä maku on hyvin erikoinen, että tuo alkupotku, tuossa on jotain epämiellyttävää, mutta sitten kun se on, tuo jälkimakku ja toi on vähän miellyttävämpi. Mutta ei tämä kyllä hyvä ole, en mä tätä uudestaan söis. Tämä nyt menee alas, tämä ei oikein maistu hirveästi millekään. Kyllä tämäkin on valitettavasti kuitenkin Atria nippanappa ehkä vie, että sanotaan arvosteluissa, niin toi voisi olla 2,5 ja tää voisi olla semmoinen 2,25, että hyvin liki meni. Mutta ei auta mitään muuta kuin julistaa voittaja. Ja kyllä se tällä kertaa oli Atria ylivoimaisesti. Tämä on minun mielipiteeni. Ja jos jengi nikkaa, tulee paljon peukkuja ja muuta, niin katsotaan, voidaan tehdä jostain toisesta merkistä joku samankaltainen. Ja saa ehdottaa toki merkkejä ja muuta.
Hyvä. Laapotti kiittää ja moikka.